Tervetuloa seuraamaan Perinnepihan Akan tuumailuja. Nämä on erotettu kokonaan Yläpihan tilan perinneblogista. Tässä uudessa blogisarjassa tehdään kaikkia kotijuttuja. Mietitään maalla elämää. Hoidetaan perinnemaisemia. Kunnioitetaan esi-isien ja esiäitien perinteitä. Elämä on mukavaa, vaikka ei kauheasti saisikaan työstä rahaa ja juoksisi tuolla rahan perässä hikipinkona. Kunhan on sen verran rahaa, että ruokaa ostaa ja lämpimiä vaatteita talvella. Mitä semmoista. Hän on minun isäni, Hannes Häkkinen. Hän viljeli tätä ukiltaan Juholta saamansa sukutilaa yli 60 vuotta. Isän kuolemasta tulee kohta kuluneeksi 13 vuotta. Minä tässä omia aatoksiani ajattelen julkisesti miettiä. Ja toivottavasti saan myös sponsoreita tälle uudelle Tube-kanavalleni jatkossa. Että silviisiin. Häkkilän yläpiha eli Hannes Häkkisen sukutila Pohjois-Karjalassa, Nurmeksessa, Valtimon pitäjässä on vanha sukutila, joka periytyy 1600-luvulta. Ensimmäiset asukkaat vaaralle tulivat jo 1600-luvulla. Ja Häkkiset tulivat 1700-luvun puolivälissä. Tästä kertoo sukukunnia Viiri. Yläpihan tila on arvokas kulttuuriympäristö vanhan rakennuskantansa ja komeiden kaukonäkymiensä johdosta. Yläpihan tila on kasvinviljelytila, jonkin verran metsää ja peltoa. Meillä suuri osa tuloista tulee myös matkailusta. Komeat kaukonäkymät avautuvat Kainuun puolelle Hiidenportin kansallispuistoon. Tuo järvi on nimeltään Suojärvi. Aikanaan Sivakkavaaralle näkyi 4 tai 5 järveä, mutta nyt näkyy tämä Suojärvi. Myös Autiojärvi, jonne ensimmäiset asukkaat tulivat 1600-luvulla, pilkahtaa tuolta takaa pikkasen. Tällä paikalla oli Häkkilän vanha päärakennus, joka purettiin uuden päärakennuksen valmistuttua. Hirret jaettiin sukulaisille, jotka tekivät pienempiä rakennuksia käyttöönsä.
vuonna 2014 ostimme Kerimäeltä maatilan entisen päärakennuksen, siirretimme hirret tänne Valtimolle Pohjois-Karjalaan ja niistä rakennettiin perinteitä kunnioittaen tämä pirtti. Pirtti toimii pääosin kesäaikaan. Siellä on kahvila, kirpputori, bed and breakfast ja tilamyymälä. Tilamyymälässä myydään käsitöitä ja puutarhatuotteita. Kunhan saamme nuo peltoasiat kuntoon, niin tulevaisuudessa voi olla myynnissä myös esimerkiksi porkkanaa ja sipulia. Tämä luhtiaitta on vuodelta 1798, eli vanhempi kuin esimerkiksi lähistöllä sijaitseva Murtovaaran talomuseo. Täällä kunnostetaan ja pidetään yllä vanhoja kulttuurimaisemia. Tähän ovat apurahat tiukalla, kun nykyään on täällä Pohjois-Karjalan syvällä maaseudulla tuo metsän kasvatus ja peltojen metsitys se pääasiallisin maankäyttömuoto. Kahvilasta ja matkailusta saatavat tulot käytetään lyhentämättöminä arvokkaan kulttuuriympäristön kunnostukseen. Että lämpimästi tervetuloa meille tänne Sivakkaan kesällä kahville, majoittumaan ja ostoksille. Moi!